Pojat, on tullut aika kertoa teille totuus. Te ette ole niin kuin muut. Teille on varattu suuri tehtävä maamme historiassa. Selviytyäksenne siitä, tahtonne tulee olla kuin graniittia. Sillä edessänne on myös vaikeita aikoja. Tasavallan presidentti saapui juuri asemalle ja astelee... Tulette voittamaan tiellenne ilmaantuvat esteet ja lopulta liikuttamaan kokonaista kansakuntaa. Uskomatonta. Mittalaitteet osoittavat jopa tunnin eroa entiseen. He ovat siirtäneet puoli Suomea uudelle aikavyöhykkeelle.